temppu, niin sun pitää heiluttaa 360 senttiä vasemmalle ja oikealle. Just täällä. Taikko, hieno leijona. Hui kauan, Taikko tuo pois äkki, Taikko tuo pois. Okei, mennä toinen haaste. Selvä, sun toinen haaste. Sun pitää lentää luudella tuosta yli. Minä auttaa. Noniin, kutussakin. Joo, okei. Ehkä no ei mennä ihan silleen, kun se pitäisi mennä, mutta kokeillaan tätä haastaa. Sun pitää siis syödä nämä kaikki keksit alle 30 sekunnissa. Kyllä. Okei, onks se valmis? Aika alkaa nyt! Hetkinen. Kai se on jääkaapilla. Joo. Okei, sit siellä on 10 sekuntia aikaa. Käy pikasuihkussa. Sen jälkeen vielä yksi haaste. Ja sitten olet läpäissyt velhokokkeen. Joten nyt 10 sekuntia pitää ottaa aikaa. No niin. Mä oon valmis. Okei. Nyt! Valmis. No joo, kyllä siinä nyt menisi minuutti, mutta minuutti ja 30 sekuntia. Mutta vaikka se olisi hyväksytty sekin, mutta viimeinen kone. Sinun pitää kuivata itse.